Tervehdys, ystäväni, sinulle. Minä haluan tällä kertaa lukia vuodelta 1982 olevan oikeastaan profeetallisen sanoman David Wilkersonilta. Mitä hän itse kertoi tästä uudesta opista nimeltä uskon liike tai uskon sana tai menestysteologia tai valtateologia. Minä vielä ihan pienen hetken aikaa tässä odota jahka, tänne tulee enemmän kuulijoita tähän ja katselen tällä sivun valmiiksi tämmöistä kirjasta. Voin suositella lämpimästi tämmöinen Paavo Hiltusen kirja Superuskovat vuodelta 1986. Ja siellä on tuommoinen kysymys, että onko elämä pelkkää menestystä? Ja Uusi Tie on julkaissut tämmöisen kirjan. Erittäin hyvää tästä aiheesta ja voi lämpimästi suositella. Mutta täällä ihan johdannossa, niin täällä on tämmöinen sanoma, jonka minä haluan teille lukea. Ehkä se on sitä laiskuutta, kun minä ajattelin, että minä pääsen tällä tavalla helpommin, kun että minä rupean tästä kirjasta kopioimaan tämä tekstiä, niin minä otan ja luen sen, mitä tässä sanotaan. Ja tällä lailla Wilkersoni kertoo puheessaan 34 vuotta sitten tästä liikehinnasta, mikä nyt Suomessakin vaikuttaa yhä enempi, muun muassa TV7 kanavalla. Totuutta vääristellään ja poljetaan. Kristuksen seurakunta on joutunut harhaoppien temmelyskentäksi. Jumalan miehet vain katsovat välinpitämättöminä, kun totuus poljetaan maahan. He kieltäytyvät tuomitsemasta harhaoppia. Siksi Herra sanoo, minä tuomitsen sen itse. Missä ovat ne miehet, jotka osoittivat ihmiselle totuuden, kun totuus häviää? Miksi Herra itsensä täytyy tulla Sioniin? Koska vihollinen on hyökännyt tulvan tavoin seurakuntaa vastaan. Varsinkin viimeksi kuluneiden 5-10 vuoden aikana saatana on ujuttanut seurakuntaan opin toisensa jälkeen. Siihen on tullut ahneuden ja lihallisuuden henki. Saatana on vuodattanut siihen moraalittomuuden ja saastan tulvan. Tämä merkitsee sotaa todellista valtakuntaa voittajia vastaan. Se on saatanan viimeinen hyökkäys valittuja vastaan. Raamattu sanoo, sillä vääriä kristuksia, vääriä profeettoja nousee. Ja he tekevät suuria tunnustekoja ihmeitä, niin että ne eksyttävät, jos mahdollista, valitutkin. Saatana tulee toisen evankeliumin kanssa. Se tekeytyy valkeuden enkeliksi, eikä ole ihme, jos sen palvelijat tekeytyvät vanhurskauden palvelijoiksi. Tämä on pelottavaa. Näinä viimeisinä aikoina tulee vääriä apostoleja ja petollisia työntekijöitä, jotka tekeytyvät Kristuksen apostoleiksi. Saatanan linnoitus lopun ajan seurakunnassa on joukko opettajia ja julistajia, jotka ovat muuttuneet lihan evankeliumin kautta. He käyttävät vapaasti Jeesuksen nimeä, puhuvat vanhurskaudesta ja käyttävät sanaa. He ajavat ulos riivaajia, parantavat sairaita ja tekevät paljon ihmeitä Herran nimessä. Mutta heidän sanomansa ei ole Jumalasta. Se on toinen evankeliumi, se on petosta. Se ei ole hengestä, vaan lihasta. Saatana on sokaissut monet näistä opettajista heidän omalla julistuksellaansa. He saarnaavat valhetta uskoen sen olevan totta. He eivät edes ymmärrä olevansa saatanan aseita. He alkoivat oikein, mutta heidän julistamansa evankeliumi on muuttanut heidät. Juuri nyt nämä saatanan syöttämät harhaopit menestyvät seurakunnassa. Joukoittain Jumalan kansaa kokoontuu kuuntelemaan toista evankeliumia, menestyksen ja vaurauden evankeliumia. Lihan evankeliumi on korkeassa kurssissa. Kristitty herää. Onko valkeuden enkeli saatana saanut meidät ansaansa tällä opetuksella? Onko tulva pyyhkäisyt meidän mukanaansa? Syvenny Jumalan sana. Kuule todellinen Jeesuksen evankeliumi ja tuomitse se, mitä nyt tapahtuu seurakunnassa. Vertaa Jeesuksen sanoja näiden opettajien puheisiin. Saatanan uusi hyökkäys, uusi evankeliumi on tämä oppi. Voitto on jumalisuutta. Se on myönnytyksiä tekevä sanoma, johon ei kuulu parannus eikä jumalisuus. Se lupaa anteeksi antamukseen ja onnen ilmaiseksi.
ilman parannusta. Tämä voiton saamisen evankeliumi perustuu siihen kuvitelmaan, että mitä jumalisempi olet, sitä suuremman voiton saat. Se on puolueellinen evankeliumi. Se korottaa menestyvän ja onnistuneen ja tuomitsee köyhän, jota Jeesus palveli. Kuinka sokea tämän ajan seurakunta onkaan? Tarvitseeko kuolema maailma tällaista evankeliumia? Köyhillä ei ole uskoa. Kristus tuli köyhäksi, jotta meillä olisi paljon maallista hyvää. Hän tuli tuomaan meille yltäkylläisen elämän. Sanot ehkä, tuollaista oppia julistetaan vain Amerikassa. Ei, se hiipii kaikkialle. Näillä julistajilla ei ole taakkaa parannuksesta. He eivät saarnaa syntiä vastaan. He tarjoavat siunauksia ilman kyyneleitä. He kokoavat tämän maailman hyvää. Minua hirvittäisi seisoa Jeesuksen Kristuksen tuomion istuimen edessä saarnattuani tällaista oppia. Lunastaja tulee takaisin siomaan Sionin särkemään kaikki saatanan linnoitukset. Hän tulee nostamaan totuuden muurin. Me olemme nyt Jumalan läsnäolon herätyksen kynnyksellä. Pyhä Henki avaa kansansa silmät. Hän poistaa silmiltämme suomut. Ja joudumme kasvotusten Jumalan läsnäolon kanssa. Kaikki opetus, että jumalisuus on aineellista hyvää, tulee tyhjäksi hänen läsnäolossaan. Kaikki ylpeys omasta menestymisestä sulaa kuin vahaa Jumalan läsnäolossa. Hän nöyryyttää palvelijansa. Sanot, kuinka voit saarnata noin? Se on hyvin helppoa. Olen kokenut jotain samanlaista kuin Paavali ja Pietari. Kuulin kutsun tuomiolle muutama viikko sitten. Jumala sanoi minulle lähtöni ajan. Sillä hetkellä sanouduin irti maailmasta ja kaikista, mitä siinä on. Sillä hetkellä ymmärsin, mitä hän tarkoitti sanoessaan, että monet tulevat sinä päivänä ja sanovat, Herra, Herra, emmekö me sinun kauttasi ennustaneet, ja sinun nimesi kautta ajaneet ulos riivaajia, ja sinun nimesi kautta parantaneet sairaat. Ja silloin hän sanoo, minä en ole koskaan teitä tuntenut. Toinen puoli tässä on, sinä et tuntenut minua. Hän ei puhu vain muutamista, vain monista. Monista, jotka ovat rakentaneet rukoushuoneita ja kulkeneet saarnaamassa ympäri maailmaa. Heillä oli niin kiire, etteivät he ehtineet tutustua häneen. Jumala teki minulle hyvin selväksi, että hänelle on tärkeämpää saada voittaa minut kokonaan, kuin se, että minä voitan maailman hänelle. En tunne häntä ennen kuin hän on saanut minut kokonaan. Nyt olen peruuttanut kaikki kokoukseni. Seuraavien 5 kuukauden ajaksi menen tekemään parannusta pieneen rukouskammioon. Kuinka usein lähestymmekään häntä, mutta sitten lähdemme pois ja sanomme joskus toiste. Minua murehduttaa se, mitä olen nähnyt maassamme ja eri puolella maailmaa. Missä ovat ne, jotka sulkeutuvat kammionsa kuullakseen pasunan äänen? Emme ole valmiit. Pane pois ammattimaisuutesi. Mene takaisin ristille. Mene takaisin salaiseen kammioosi. Nöyrytä itsesi jälleen, koe uudestaan hänen kaikki valtiutensa ja sano, ei enää minun tahtoni, vaan sinun. Olen nähnyt hänen kasvonsa, enkä enää tahdo mitään, mitä tämä maailma tarjoaa. Oletko sinä kiinnittänyt sydämesi taivaisiin, vai oletko vielä maailman sitoma? Kiinnostunut itsestäsi ja saarnavirastasi siinä, mitä sinä teet. Tuomion on alettava Jumalan huoneesta. Tee parannus. Tämmöinen oli Wilkersonin teksti. Ja tässä vielä sitten jatketaan ja mainitaan, että hän oli itse alkanut menestyä. Ja minäpä jatkan tästä pienen pätkän vielä. Tämä on todella hyvää tekstiä. Jatketaan vielä vähän aikaa. Wilkerson oli itsekin vain vaivoin pelastunut uudesta opista. Se oli vääristänyt hänen käsityksiään, kuten hän itse haastattelussa kertoo. Hän oli menestynyt ja muuttunut miltei pelkäksi hengelliseksi viihdyttäjäksi. Jotain kertoo sekin, että hänen tyttärensä oli liittynyt uutta oppia noudattavan seurakuntaan. Vuonna 1979 Jumala kuitenkin pysäytti Wilkersonin, kun ensin hänen vaimonsa sairastui syöpään ja vähän myöhemmin tytärkin.
Seurakunnan hengellinen tila ja vieraat opit paljastettiin hänelle. Haastattelussa hän kutsuu noita oppeja kuolettavan vääräksi, hirvittäväksi petokseksi ja jatkaa. En usko, että se mies on Jumalasta, joka sanoo nälkään kuolevaan maailman keskellä, jos minulla olisi uskoa, voisin saada enemmän ja enemmän, niin että eläisin rikkaammin ja olisin vapaa kivusta. Kun kaikkialla maailmassa kristityt kärsivät, hyvät ajat, hieno sanoma, se tyydyttää meidän omaa tuntoamme, se tyydyttää aannetta henkeämme, sillä voimme perustella korkeaa elintasoamme. Onko tämä se Kristuksen seurakunta, johon hän tulee? Cadillac-teologiaako? Wilkerson muutti kokoustapaansa, kohdisti työnsä uudelleen kadun nuoriin ja suurkaupungin narkomaaneihin. Hän myi maatilansa halpaan hintaan eräälle evankelioimisjärjestölle ja vei huutokauppaan omistamansa antiikkiautojen kokoelman. Uskon sanomiin, jotka tekevät ihmisen pieneksi ja vievät hänen parannuksen paikalle niin, että hedelmät tulevat esiin. En usko narsistisiin sanomiin, joiden tarkoituksena on vain korottaa ihmistä ja tehdä hänet huomatuksi. Minä uskon, että tämmöiselle sanomalle yhä tänä päivänä on tarvetta ja herättelyä siinä, että onko meidän evankeliumimme muuttunut semmoiseksi ilotteluksi ja semmoiseksi jonkun perässä juoksemiksi ja jonkun mukava asia ja tämmöisien ajallisten asioiden haalimiseen niin, että meillä ei enää olekaan niin, että meidän pitää anoa Jumalalta jotakin, vaan tilanne onkin niin, että meillä on oikeus terveyteen, meillä on oikeus rikkauteen, meillä on oikeus. Tiedätkö, että viimeistä seurakunta-aikaa, sitä kutsutaan nimellä Laodikea. Laodicea, se tarkoittaa ihmisten oikeudet. Ja tämän seurakunnan ongelma oli se, että se oli rikastunut eikä mitään tarvitse. Ja mikä surullista tässä viimeisessä seurakunta-ajassa, Laodikean seurakunta-ajassa, niin siellä sanotaan, että Jeesus kolokuttaa se seurakunnan ulkopuolella, että jos joku kuulee hänen äänensä, niin hän tulee sisälle sitten aterioitsemaan sinne, että Jeesus on heitetty tästä viimeistä seurakunnasta ulos. Mutta yhä tänäkin päivänä Jumala kutsuu meitä kaikkia parannuksen tekemään, ja vielä on armon aika, vielä on mahdollista, tänään on otollinen päivä, tänään on Herran päivä, tänään voi olla sinun uudistumisen päivä, minun uudistumisen päivä, meidän uudistumisen päivä. Ja minä tulisi kaikkien miettiä, että mitä minä voisin sijoittaa enempi, että minä voisin tuoda Jumalan valtakuntaa tähän aikaan. Voinko minä puhaltaa pasuunaan ja sanoa, että jo riittää tämä menestyksen etsiminen, tämä voitelu etsiminen, tämä kaatumisten etsiminen, tämä luonnollisen lihan haluavan narsistisin evankeliumin etsiminen, että me etsisimme ristiinnaulittua Jeesusta ja suhdetta häneen. Ja että me otamme kärsimykset aseiksi. Että ottakaa tekin samaa mieli kuin Kristuksella oli. Ja ottakaa kärsimykset aseiksi. Niin eikö ensimmäinen Pietarin kirjeen 4. luku 1. jae sano. Mutta erittäin hyvä kirja tosiaan, todella tämmöinen. Ja mä voin suositella lämpimästi. Lämpimästi, näkyyköhän se. Jollakin tavalla se näkyy. Niin Paavo Hiltusen kirja Superuskovat. Onko elämä pelkkää menestystä? Erittäin mielenkiintoista profetaalista sanomaa täällä, ja Wilkersonkin, niin hänkin itse, vaikka pidetään Jumala väkevänä profeettana, niin hänkin lankesi tähän. Ehkä se minuakin jonkun verran lohduttaa siinä, että ei ole niin korkea paikka, etteikö sieltä voi langeta, mutta ei niin syvää kuilua, etteikö armo sinne yltäisi. Ei niin korkea paikka, etteikö sieltä voi langeta, ja ei niin syvää kuilua, etteikö armo sinne yltäisi. Että ratkaisevaa ei ole se, millä tavalla me aloitamme juoksumme, vai miten me päätämme sen. Sinua ystäväni minä rohkaisen, että juokse vielä vähän matkaa. Vielä vähän matkaa jaksa. Vielä pinnistä. Älä jätä kesken, nyt kun maaliviiva jo näkyy.
Nyt on se aika, kun pistetään kaikki peliin, ja nyt ei ole aika toppuutella tai luovuttaa, vaan nyt pitää juosta siinä kohti sitä voittopalakintua, mitä meistä ei kukaan vielä tässä ajassa ole saavuttanut, vaan mikä meille on luvattu. Halleluja. Kiitos Herralle. Ja mä luon vielä rukoilla, ystävät, teidän puolesta tässä hetkessä, että Herra, kosketa meitä jokaista, Herra, ja kiitos Jeesus, että sinä johdat meidät kaikkeen totuuteen, Herra, tällä tiellä, Herra, ja sinä näet, että me monessa me hairahdumme, Herra, ja me olemme monet etsineet, Herra, ajallisia asioita ja nautintoja, ja se katse on kääntynyt, Herra, sinne maailmallisiin asioihin ja tarpeista. Herra, kiitos, että me autamme teitä etsimään, että me etsimme sinun valtakuntaasi, sinun tahtoasi, Isä, kaikessa, että me heitämme ne hyvät halut ja nautintoja ja ilojen perässä juoksemisen pois, että meidän seurakuntaelämämmekin, Herra, että se saisi uudistua. Ja Herra, auta meitä kaikkia siinä, että me olemme suolana tässä ajassa, Herra. Kiitos, Herra, että sä näet jokaisen sydämen, Herra, kiitos, että puhut sinne ainutlaatuilla tavalla ja siunaa, Herra, jokaisen, Herra, tämä loppuviikko, Herra, ja ilmesty, Herra, me kaipaamme sinun, Herra, käsivarsia, Herra, että sinä nostat meitä ja viet, Herra, voittosaatossa eteenpäin, että meillä on se voitto jo, Jumala, ei ole, me emme etsi maailmallista voittoa, vaan me olemme saaneet jo voitto Jeesuksen Kristuksen evankeliumin kautta. Halleluja, kiitos Jumalalle. Herra, sinä olet ihmeelleen taivaan ja maan luoja. Halleluja, halleluja. Mä koen jotenkin, että Herra haluaa oikein sydäntää vuodattaa meille, että me kokisimme niitä samaa tunnon tuskaista, samaa iloa ja kaikki ne tunteet, mitä Jeesus kokee, kun hän on täällä. Sillä me olemme yhtä hänen kanssaan, Herra. Kiitos Jeesus, että me saamme, Herra, nähdä ne tuskat, jotka sinulla on, ja ne ilot, jotka sinulla on, että me voisimme ojentautua, Herra, sinun sydämesi mukaan, Herra. Kiitos Jeesus, että annat meille toivoa, Herra. Kylvät toivosiemeniä tässäkin ajassa, että sinä olet viimeisenä seisova meidän multiemme päällä ja että me saamme olla vaan välikappaleita tässä ja saamme iloita siitä, että Isä, sinä olet tekemässä jotakin valtavaa, Herra, ja me tiedämme, että eräänä päivänä sinä luot uudet taivaat ja maat ja silloin meidän kyynelemme pyyhitään pois ja meillä alkaa se aika, kun ei ole enää puutetta, ei sairautta, eikä mitään näitä, vaan silloin saamme todellisen menestyksen Isän kasvoista. Kiitos Herra Jeesus, että jäät siunaamaan jokaista kuulijaa, joka nyt katsovat ja joka myöhemmin katsovat Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen ja ole siunattu. Moro!